sitten tapahtuu jotain ennen kokematonta. Seuraava kappale. Iskisä pihon! Niin on, ihan kauheas kunnos. Jalka meni ja sitten muuta kuin makaa. Ja paitsi se on Asko sulle. Niin tota... Niin tää oli puhumassa niinku naapuri. Saatanus. Niin just. Niin, niin tämä seuraava kappale aloitti kaiken vuonna 2005. Kun minä ja Harrison löimme musiikillisen neroutemme yhteen ja loimme seuraavan taideteos. Toi sitä Raisua Underground aikaa, muistatko vielä? Hämärästi, hämärästi. Joo. Sitten me kaupallistu. Siinä meni sekin orkesteri. Antaa mennä! Yeah.